No niin, nyt olemme saapuneet parkkipaikalle. Kaverit täällä valmistautuu. Tässä on Antero. Antero laittaa kenkiä. Kuka täällä on? Täällä on Ismo. No. Et sä halua kuvata mun upeita vartaloa? Töykkälän parkkipaikalla ja tästä on tarkoitus lähteä kävelemään. Ei muuta kuin rinkka selkään menoksi. Aikamoista juurakkohyppelyä. Jaa, se on jo 2:11. Ei oo nähnyt muuta kuin myrkkysiä niin. Onko kiva? Todella. Tarvitsetko lasia laittaa vähän laittaa turpeeseen? Ei se sun ulkonäköä paranna vaikka laittaa. Eikö taitaa vaan kaada niin paljon jalkoa, että tässä syöksyy vesissä. Syössä. En mä jaksa. Ei oo mahastila. Ei oo. Tässä on hyvä kuvata, kun putoaa suon silmäkkeeseen, pitää kameraa vaan ylhäällä. Niin pääasia, että kamera pysyy Tulee kuvattua kaikki. Tää on kyllä aikamoista tasapainoilua. Tässä on vähän jopa tämmöistä niin kaistikkoheittoa. Joo, aika märkä. Ensimmäinen tauko. Matka jatkuu. Aikamoinen suo. Nämä on aika haastavat välillä nämä pitkospuut. Tosta se astuu ohi, niin putoaa heti kaulaan myöhemmin, eiks niin? Ei uppo, kävelöä tällä. Mä en usko. Aika pehmeä vastuu. Tästä voisi ruveta tekemään ja se on muut. Saatana! Suoraan munille tuo vitu. Se hyökkäsi sun kimppuun.
Sä voit kostoksilla rakentaa uudet pitkospuutteesta. Missä me ollaan? Lintutorni. Sä käynyt Torrosuolla koskaan? Ei. Siellä oltiin tuossa, mitähän tuosta, olisiko tässä kuukausi Virkan kanssa pyörähtämässä. Niin no se meni keskelle tuommoista hetkeä. Joo. Nää on jänniä, että nää on ihan niinku, nää olisi niinku joku kaatanut maa. Niitä on vaikka kuinka paljon. Ei ne oo pudonnut. Karpalo. Olihan se silloin viimeksi. Mätä, Olihan se viimeksi kun me vaellettiin, niin täällä oli niitä karpalon poimijoita oli enemmän. Jaha, väliaika. Ja sitten harhainnumme polulta. Ei ole pitkä matka, ihan 100 metriä maksimissa. Kyllähän tää siihen menee, kun tässä on polku. Pitäis vielä enemmän kaartaa tonne vasemmalle. Joo. Ei kauheasti, mutta mennään sinne päin vaan. Se siinä menee se reitti. Mä katselin vaan maahan ja olin keskittynyt muihin. Joo. Olitko valmis? Ja sitten jatketaan sorapolkua. Tää on semmosille, jotka tulee tuolta leirintäalueelta ja kiertää vaan pääsee vähän liikuntarajoitteisesti. Kuhankuono. Vahto. Turku. Aura. Ylänne. Mynämäki. Nyt sä oot käynyt jokaisen. Mynämäkeen mahtuu just kun on kyljä. Nousiain. Olet vieraillut. Löytyi geokätkä. Hiki tuli oikein. Mikäs päivä nyt on? 26. Eikös oo? Joo, varmaan. Oo. Mä dokumentoin nyt kun geokätkä kuuluu laittaa oikeaoppisesti tänne. No mutta voit sä itsekin keksiä vähän. Voit sä... Ei ne tiedä, ei ne osaa tulla tänne, ei ne tiedä yhtään missä me on. Noin, kukaan ei näe sitä enää ikinä sitä kätköä. Kuuluu. Varaat sen meille, mä pakitan siihen ja aletaan tänne. Mennäänkö mä tuonne vai siihen? Tänne varmaan. Jännä kun tänne tulee, niin tää on taas lämmin. Kätkönen etsintää. 21 metriä. Joo. Mikäs se siellä? Luonnon ääni. Niin se on itse asiassa tuossa on se kärki. Se mistä me tultiin Esitteles me Antero, että minkälainen semmoinen retkiruoka on? Mä kävin säkään, tuli tähän näin kun... Niin, tää on tämmönen, että täältä eka aukaistaan nämä pohjat täältä. Se on sillä lailla, että saadaan nämä molemmat puolet auki, sitten tää voidaan levittää.
Sen jälkeen aukaistaan tämä pussi. Tuolla on vettä, joka kiehuu. Ja sitten kun se on kiehunut, niin se kaadetaan tänne. Tämä laitetaan kiinni ja tämän mukaan sitten 8 minuuttia odotellaan, niin ruoka on valmista. Mahtavaa. Hienoa. Mä yhtään ihmettele, että tätä reittiä suosittaa. Sillä lailla hyvin kyllä nää laitettu tätä polkua sinne. Näytä mallisuoritus, kuinka otan juoman vettä? Sulla oli 10 litraa siellä. Joo, Onko se ok, jos mä otan sieltä? on. Kuinka voi olla syyskuun lopulla hiostava ilma? Ismo. Ei saa! Jaha, sitten lähdetään. Teltat on pystyssä. Ismo, onko hyvä? On vaan vähän kuuma. Kyllä tää on Aamupala. Auringon kukkaa, kauraa ja pellavaa. Käsidesillä puhdistamme lusikka. Taitaa hyvä maku.
tuo oli ihan hyvä sitten katsoa sen jälkeen, kun aamulla heräsi, niin laittoi päälle hetkeksi aikaa se, että mitä näin. Täällä on kunnon jakkar. Tuli hyvä kuva. Vähän saa palkinnon. Kiitos paljon. No näin lämpimänä päivänä ihan hyvä. Pääsee vähän viilentyä juomaan. Joo. Mä just jo auringon edessä tässä. No niin. Pitäisikö heittää tänne veteen se hae? Se olisi varmaan aika hyvä video. Tavaroiden välipakkaus. Mikä näin on kahvia siellä. No tämmönen mukainen paljon paino. Kovasti on porukassa nähdään, kuinka paljon siellä Vajosuolla on. Mä luulen vaan, että tää puoli on kyllä niinku enemmän täynnä porukkaa. Ja siellä on niin on varmaan. Kuhankuono ihmiset, ehkä menee täältä, näin lähtee Kuhankuonon reitti sitten takaisin. Ihan odotettava. Tästä näin tuohon pääpolulle ja sitten tästä, ja jos käy tuolla Vajosuon reunassa täältä takaisin. Joo, Olisiko se ok? kyllä. Lähti kyllä varmaan niin kuin se vähintään puolitoista tuntia aikaisemmin. Me päästiin. Susia näkynyt. Kätkö löytyy? Vajosua. Ikivirta. Koskaan viime. Eilen. Perhe K. Ollaanko me perhe H? Käkönen on ollut siellä. Pasi on ollut Minna ja Ormi. Rupeaa muuten olemaan aika painuvaista. Se meni jostakin tuolta meni. Siellä se on. Niin tässähän tulee 1,5 kilometriä tuonne ja takaisin 4 kilometrin reissu.
tuntia. Katsotaan. Tänään tuli 4,4 ja tähän eilen tuli. Se oli se 16. Siinä oli joku 16, niin pari. Joo. No niin, Vaellus on tehty. kiitos. Otapas laukku siellä. Hei. Kiitos. No on hyvä vauhti. Kiitos. Sitä samaa. The end.